oikeastaan avioliitausi. Olkaa hyvä. No kummakos tekosia tämä ihme pakohuone oikeastaan on? Älkää multa kysykää. Mistä meni? Oikein. No kummakos tekosia tämä ihme pakohuone nyt oikeastaan on? En mä tiedä. Anteeksi. Tiputin se mun kirjeen. Oikein. No. Paperi, jonka näimme kuvun alla toimistossa, näyttää. On kyllä mukavaa, että olette omistautunut tähän asiaan. Tämä paperi... Taas katoin kameraan. Oikein. Kiitos. Mä en aio kuolla tänne. Mitä? Oikein. Kalle, haluatko puhua? Hiljaisuus. No perkele. No perkele, miksi tää ei toimi? Ei mennyt. Ei mennyt hyvin.